Joo, täällä sitä ollaan. Hei, miksi vitussa niin moni halusi tän? Mä näin ihan vitun monta ihmistä, jotka pyysi room setupia videoissa, joissa näkyy mun huone. Ja sit mä tein kysely ja ihan vitun moni halusi tätä, joten hei, täällä me ollaan, tää on ilmasta rahaa. Siellä on Pepe. Tässä on matto. Ja mulla on hienot vaatteet, Little Gang. Mut tässä on matto. Se on siinä. Tässä on sänky, minkä ostin. Itse asiassa mä ostin kyllä tän kaiken omalla rahalla, paitsi ton sohvan. Mutta kyllä, tää on... Hei ykä. Joo, tämän sängyn ostin oman rahalla, vau, OMG. Siinä on Jaffa-peitto, mikä on vitu lit. Mä hukkasin mun Jaffa-tyyny-lakarit. Täällä on tämmöset sydänjutut. Ja täällä on lisää tyynyjä. Koska tyynyjä, siellä ei oo mitään. Siinä on kakkaemoji, jonka ykä aina tiputtaa. Homo. Sitten vau-sängyn päässä on, mikä se oli, 50-tuumainen televisio. Vau, 4K, 50-tuumainen, vau. Siellä on paperia, jolla on pyyhitty. Mä oon pelastanut sen paskan pyyhkimiseltä. En kerro, mitä silloin pyyhitty, mutta silloin jotain pyyhitty, mutta vau. Se on televisio, sit voi laittaa Netflixin pyörimään. Okei, toi rupeaa kohta huutaan toi vitu Netflixi, niin mä laitetaan se pois. Sitten meillä on täällä Nintendo Switch Pro Controller, mikä on laturissa. Mitä laturia voi käyttää myös puhelimeen, koska mulla on OnePlus, missä on sama. OMG. Siitä voi pelaa videopelejä, kun makaa sängyssä. Ja joo, täällä takana on Switch ja sit tosta saa toiset ohjaimet iskettyä tohon. Vau. Sitten meillä on täällä, vau, linnun ruokaa. Täällä on jotain karkkia, mitä mä en halua syödä. Jos joku haluu vaahtokarkkeja tai brownieita, niin täältä saa. Ja sitten täällä on aina jääkylmää eijässä. Olis varmaan noin 500 tippat ja yksi, joka meni pöydälle. Joka tippa on kato otettava, ettei. Wow. Siinä on lisää eijässä, mitä on juotu jo. Jotka mä vien Sakarille, koska Sakari tekee eijäseinän. Siinä on Make America Great Again -lippis. Täällä on Switch-pelejä. Vaikka mä nykyään lataan kaiken netistä, koska mä en jaksa mennä kauppaan, mutta täällä on Mario Kart 8 Deluxe, Breath of the Wild, tää on Santun. Ja wow. Siellä on GoPro-tarvikkeet, paitsi että GoProsta akku paskana, mä voisin ostaa uuden. Tässä on sohva, mikä toimii nykyään vaatettelinen, ja siinä on peitto, joka on laitettu tohon, koska mulla on noi verhot pesussa, ettei linnut lentäisi tuota päin, ja mä saisin nukkua aamulla, ettei tänne tuu valosaa, koska nämä linnut on turpa kiinni aina, jos on pimeetä. Voiko se tulla tänne kontekstiksi? Nämä linnut on aina hiljaa, kun on pimeetä, joten jos mä laitan valot pois, nämä vaan menee nukkumaan. Vau. OMG. Siinä on tietokone. Deskissä on speksit. Siellä on ledit sisällä. Se olisi parempi, jos taisi jossain muualla kuin tässä, niin kuin tämmöisessä kolossa, koska tää käy aika kuuma täällä. Täällä on irtoilassa kova leviä teemassa. Mutta joo, siihen on liimattu erinäisiä tarroja. Näkyisikö ne ledit jotenkin täällä? Vau, siinä näkyy näyttiksen valo. Vähän näkyy tuolta tota lediviivaa. Ja tuolla. Mut joo. Mun rakas tietokone. Itse kasattu, itse ostettu. OMG. Tässä meillä on sama tuoli, mikä on Mevledillä ja Juha, ei kun Juha Place, kun Edgepeaksillä kai. Tässä meillä on mun halpa mikki, jonka mä ostin joskus, kun mä olin 13. Blue Snowball, wow. 50 vois päivittää, lol. Meillä on BenQ XL2411 144Hz 1080p-näyttö. Meillä on BenQn joku halppisnäyttö, josta mä maksoin 10 joskus 20 vuotta sitten. Mikä yllättäen on kyllä toiminut, vaikka en ole kaatunut vettä päälle ja mä oon vittu tiputtanut sen teemässä, mutta se toimii. Täällä on mun Razer Kraken Pro, jotka on liian pienet mun jättikorville. Plus nää on rikki täällä ja tosta. Mutta mä olen liian pihi ostamaan uusia. Meillä on Detector Chroma, josta on mouse 2 paskana. Tai silleen niinku... Se menee tosi herkästi alas, koska sieltä on se niinku paino alta mennyt paskaksi. Ja ykkösnappi toimii. Ja tää ei myöskään toimi, toi hiiren klikki. Mut mä olen liian pihi ostaa uutta. Miksi tästä on kyselty niin vitusti? Katsotte, tässä on Razer-logo. Ja sitten googlaatte Razerin näppäimistä. Ja tää on Razer vitun Black Widow X Chroma. Wow.
Siinä on ledit. Se näyttää ihan siistillä kyllä. Ledeistä puheen ollen. Tuolla on Lidlin kympin ledit. Sano hei Pepe. Höpö. Sano hei. Sano hei kameralle. Noi hyvä poika. Tuukko takas solalle. Okay, ei sitten. Siinä on webcam, mitä mä käytän striimatessa, mutta mä pidän sen aina tonne päin, ettei ihmiset vakoille, kun mä runkkaan. Se on siinä. Miksi vittus ketään kiinnostaa? Mut hei, free money. Tässä on mun tämänhetkiset sponsorit. Jos sä haluat liittyä mukaan, paina sitä liity-nappia. Vau, sä saat sillä kaikkea kivaa, kuten nämä jutut. Ja lisäksi sä saat tosi hienon badgen sun nimen viereen mun livestreamit säteessä, missä on joko Pepe tai Ykä, riippuen kuinka kauan sä olet ollut mukana.